Joo, mä sovin sen ostajan kanssa, että mä käyn sen Pocophone ykkösen, että hän vie sen Lantteen, hän vie sen kun hän lähtee kaupoille tuonne Ahtialaan. Ja hän ottaa sen Redmi Pocophonen mukaan ja sitten sovittiin, että hän ilmoittaa mulle, kun hän on liikkeellä. Ja mä käyn sen Pocophonen hakemassa, että siinä käytetään tämän vuoden ihan siis uusinta uutta olevaa suoritinta. Ja laitteella pystyy kuvaamaan maksimissaan 4K-kuvaa. Tässä on vähän tämmöstä tällä kertaa, että tämmöiset meiningit on Turkissa, että täällä on nyt pimeätä. On vähän tämmöstä viileämpää nyt tehdä ostoksia, että kun ihmiset on kaikki liikkeellä ilta-aikaa, kun ei ole enää niin kauhean lämmintä. Illaksihan se viilenee, mutta ei se kuulette, niin töötti täällä pauhaa joka kulmauksessa. Ja ei se lämpötilahan täällä ei viilene oikeastaan alle 20 oikeastaan koskaan. Mut kuulette, niin täällä töötti aika ikisessä mutkassa, että täällä ei tööteittä päästä. Eikä huomenna pitäisi tulla se tieto, että monelta meillä on sitten se bussimatka ja monelta pitää olla kamppeeneen sitten Respaan alakerrassa. Huomenna se tulee tekstiviesti sitten ja siellä tekstiviestin lisäksi niin varmasti sovellukseen tulee myös se tieto sitten oppaalta, että monelta meillä on sitten paluu takaisin, että monelta pitää olla huone tyhjänä ja monelta sitten pitää olla tavaroineen päivineen hotelli alakerrassa sitten, että päästään tosiaan sitten lähtemään. Niin kun pitää varata 2 tuntia täältä matkaa Antaliaan, se matka-aika, plus sitten se, että Antalian kentällä pitää olla 2 tuntia ennen lennon lähtöä. Pitää kaikki ottaa nämä muodollisuusseikat huomioon. Mutta tämmöistä iltaliikennettä täällä on, että tää on tosi rauhallista nyt, kun ei ole tämmöistä näin kylmää